No niin, joka haluaa istua, voi istua, mutta muut sitten älkää seisoko tässä tämän pienoismallin edessä, niin mä näytän teille. Eli tämä Masadan tämmöinen vuori, tämä tasainen vuori, niin se on noin 600 metriä pitkä, olisiko noin 300 metriä leveä. Ja sitten, otas nyt vaan katsotaan, millä puolella me ollaan. Onko tämä niin kuin oikein?